Joo, hei, morjesta vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Skoppi ja tänään me kuvataan kakkososaa. Tää hammeri vetää. Tulee turpa. Oi! Auttakaa, auttakaa. Oi, se tulee mun kiinni. Mitä se tuli mun kiinni? Oi, nyt tulee turpa. Auttakaa! Törkeli! Pois! Mut jos te tykkäätte tästä videosta, olette tehdään lisää valheimia, niin joka ikinen droppaa likeen tälle videolle ja muutenkin, jos sä tykkäät mun videosta, niin droppaas likeen. Ja jos sä haluat nähdä lisää tällaista sisältöä, niin tilaa kanava ja kun siinä on ilmoituskello, niin klikkaa sitä ja laita kaikki ilmoitukset, missä missä mitään striimejä kautta videoita tälleen näin. Käykää ottaa mun sometti haltuun, löytyy tuon alhaalta linkin. Mut me lähdetään nyt pelin pariin with the boys! No niin pojat, mitä me tehdään tässä jaksossa? Hei! Mitä täällä tapahtuu? Hei! Mitä täällä tapahtuu? Mitä? Jörgen on sensei! Sinä olet sensei! Jörgen, ootko ihan varma, että tuo on niinku paras mukavin? Missä, hei Jörgen, voiko kertoa, missä toi tikku on sulla? Onko se sun niinku repussa kiinni vai miten toi äijä, eikö sun peppu pala? Jörgen! Äijä kärrää vipa. Tää vaan kärrätä. Oikeesti tippit on ihan sekaisin. Mitä ihmeetä tuoreet ja vedetään tää? No niin, pois mun selästä, pois! Hus! Vaaritappelu! Oi! Pitäisikö meidän mennä sitä bossiin? Pitäisikö meidän niinku teka tappaa joo se bossi, kun me hakataan itsemme melkein. Joo. Me siis tässä jaksossa tosiaan mennään tuhomaan bossia, niin kuin mä sanoin tuossa alussa. Joten me ollaan nyt valmistauduttu siihen oikein hyvin. Meillä kaikilla on Leather Armorit. Me mennään tuhomaan sitten toi, mikä se oli? Eli se peurabossi vai mikä sen nimi oli? Eiktyr. Oottakaa jännot, mä en oo ihan prepannut, vaikka Skoopi nyt vähän kusetti tossa hommassa. Mä en prepannut itteeni yhtään. Hetkonen, hei, mitä? Mä ootettiin tässä. Oi jumankaute, no niin. Nyt ollaan pettyneitä. Anteeksi. Ei mitään, mutta hei, meidän kaikki lihat on muuten mennyt. Aika moni jätkä pidettiin tämmönen kunnon pihvipäivä. Siis meillä oli monta kasaa pihviä. Mulla on nyt 20 peurajalkaa. Armoinen vuoksi. Tuo tuonne arkku, siinä on. Aa, joo, mä jo säikäin. Ihan hyvä. Niin voidaan. Enkä mä usko, että kukaan muu kuolee kuin Jörgen. Jörgen kuolee heti ekana. Jörgen! Joo, mulla on 20 päätä, että me voidaan summonaa se 10 kertaa. Mä en lupaa mitään, jos mä rupeen rääkymään täällä. Et mä joudun hetkeksi ehkä menee mutelle, jos naapuri tulee kitistämään. Naapuri korjaa mutsi. Mittu, no nyt hiljaa! Äiti, älä! Jumala! Tossa on muuten, tossa kämpäs on toi mehiläspesä. Tossa. Hei, mä käyn ottaa se. Oo, mennään hakemaan mehiläspesä. Saadaan tota hunajaa. Oo, nyt on hunajaa. Käydään hakee hunajaa tosta meistä. Kela se täällä kaatuu sun päälle. Siis mistä täällä on hiulu? Älä niitä ampiaisia tolleen tee! Ei! Nyt tulee oi. Ai. Missä meillä on se paikka, mihin me voidaan suunnata? Siinä on se mehiläinen. Se bossi. Se on kulla kartta. Mä otin se ampiaisen sitten. Okei, laittakaa vielä kertaa kartalle, mä näen sen. Eikö sä ottanut sitä? Ah, sä et ottanut. Mä en oo ite lunastanut kans sitä. Mitä lunastanut? Siis siellä spavenilla on semmonen kivi. Joo. Mistä näkee, se tulee sitten kartalle, siellä näkyy se nimi. Ja nää mun mansikat taas nyt lähtee ilman lentiin. Nää leijuu, kyllä mullakin leijuu, joo. Sulla näkyy glitch. Joo, me saan nostettu näitä mansikoita tästä. Mulla kävi toi alussa sama. Kiva kun kysyy, että onks teillä nyt ne päät mukana. Ei oo. Tässä kohtaa sitten hyvä silleen. Juu, ai olisi niin. Ihan hyvä olla ne mukana. Joo. Ei, me toivon, että me tiputan nää mun inventorista, että se ei aktivoi sitä. Ei, tulee 10 peuraa. Okei, Skoopi, meillä on tässä nyt 4 uhrilahjaa, että otat vaan se vasare ja rupeaa hämmärään näitä tästä. No niin, pojat. Kukas teistä on niinku ollut ilkeä ja syönyt mun lihaa? No niin, pojat, nyt lähtee. Jollakin oli vähän aikamoinen apu. No niin, pojat, no niin, kulkuset tiskille. Ja tänne! Jabba dabba doo!
Ootteko te valmiina? No niin, tyypit. Aletaan sumpuna. No, elikkä nyt pidetään sotapalaveri. Kaikki tulee tän kiven luokse. Okei, ootteko te valmiina? No niin. Joku, Niklas meni sinne kiveen päälle. Joo, joo, joo. Ei mitään hätää. Ei me murskata tota noin pähkinä. Niin, pystyn tähän turvaankaan. Joo, elikkäs, meillä on sotaplääni. Elikkäs, tota noin, Timo, sä ammut sun jouskarilla, Vipa ampuu, Tupu ampuu. Jörge, sulla on spesiaalitehtävä, haluatko kuulla? Vasaro! Sä oot tota noin se kohde, se jahtaa sua, ja me ammutaan sit sitä, ja sä saat juosta sitä pakkoa. Onko ok? Me tuorte tota noin, koittaa Jeesa tollasen shieldillä. Jyrki lähti vähän kävelylle. Ootteko te valmiina? Mä oon ite ainakin valmis. Voidaan summona mun puolesta se hirviö. Ja laitetaan se kuulille. Joo, skouppi, onko sulla päitä? Ei, on 20. No niin, siinä. Joo, laita hotbariin ja sitten, jos sä laitat se hotbariin, niin painat sitä hotbarin numeroa, kun osoitat alttaria, missä ne on ne päät. Okei, mulla on niitä 20 kappaletta. Sitten kasilla painat tuota mystical alttaria. Nyt, no niin, pojat. No niin, pojat. Ootteko te valmiina? Joo, se ilmestyy tuonne meidän selän taakse. Okei, ootteko te valmiina nyt lähtee sota? Nyt mennään. Siinä se on, ampukaa sitä. Hei, mulla ei oo nuolia. Mulla ei oo nuolia. Skouppi on se, ketä juoksee karkuun. Ei, mulla ei oo nuolia. Tappakaa se peura. Missä se kuolee nopeesti, herra Jumala? No ylälaidossa näkyy se HP. Kuolikin paikkaa, kyttää! Herra Jumala! Se HP, että se pysyy paikallansa. Mä vedän sitä turpaa, mä lyö sitä! Ota siitä! 4 helttiä veti! Mä lyö! Oi! Mitä se on? Siinä se on! Miten me saatiin niin nopeesti? Se kuoli jo! Se kuoli! Miten mulle ei näkynyt, että se heltit meni mihinkään? Ei mullakaan itse asiassa! Joo, se meidän taktiikka olikin tota noin aika hyvä, että summonataan se takaisin. Uudestaan. Summonataan, vedetään ihan kunnon grindi. Hei, pystyttäks tuolla niin kivoja heittää mulle vähän arroveita? Tossa noin. Käsittääkseni tää pitää tappaa 3, että kaikille on tarpeeksi hakkuihin materiaalia. No niin, tehdään näin. Tehdään niin mut kerti, kato meillä on nyt niin paljon tota noin kavereita tässä, niin tuotaan se ihan kunnolla. Joo, ainakaan ei koskaan tarvitse tulla takasta. No nyt tulee musiikkikin oikein. On toiko musiikkikin. No niin, siellä se on. No niin, tuhota. Vitsi, tää tärisee, herran jumala. Ampukaa se! Oi! Thori! Tai sähköisku. Se on syönyt varmaan Thori lapsen, sen mä voin sanoa. Oi. Se vaan teleporttailee tolleen välillä. No niin, mullakin. Tai sit se vaan glitsailee teille. Mä siinä netissä on. Ampukaa sitä sinne, mistä päivä paistaa. Ampukaa. Vähän glitsailee, että oi, nyt mä en jaksa, mun loppu kunto. Ampukaa se, miten se palaa tolleen? Onks teillä niinku ammuttu kunnon... Tuoli. Miks se noin nopeet? Ei, mitä vitsi, se sorkka vaan menee tolle ihan epämuodostuneesti. Joo, mä en saanut niitä juttuja siltä. No niin, summonetaan se vielä kerran. Vielä kerran. Ja sit edetään muutaman kerran, että meillä on tietysti ihan tarpeeksi. Jos joku kaveri tulee, niin ei tarvi alkaa säällä. Mua härittää, kun se peura ei liiku mihkään. Missä se peura on? Mua edelleenkin tärisee ruutu. Oh my god, se spammasi mun jalkojen väliin! Tai mä spammasin sen jalkojen väliin. Ihmettelinkin, että mikä täällä oikein tuoksuu. Siellä on palannut poro. Ampukaa sitä Petteri! Tuhota Petteri! Tupu, älä kuole sinne. Hei, on jalkojen välissä varo. Just suoraan sinne. Käännää nyt, missä se HP-ta on. Mä muuten unen katso omaa HP-tä samalla. Ui! Tää on hauskaa teleporttaa. Nyt se käveli kiten läpi. Mitä ensin se on? Missä se on oli? Kuoli. Se kuoli. Kukasen näköisen on kokkia nostaa, ampuu eri suuntaan, kaikki muut ampuu toiseen suuntaan. Ammuks mä ihan väärään suuntaan vai? Vai se sit kritsaili? Niin se kritsaili, niin. Ei, tuo tulee joku mörkö. Pyrätikö turpaasta? Tää on se toinen bossi. Hakataan se. Toinen bossi tullut. Siinä se bossi on, noni. Noni. Tää oli vähän pienempi, kun se ei ollut tilannut kanavaa. Noni. Vielä. Vedetään niin monta kertaa, että me ollaan ihan kyllästyneet. Arkaa, se tulee sinne metsään. Se tulee. Missä se on? Herra jumala, ampukaa sitä. Saatte sen. Mulla ei sitä näy vielä. Ai että. Suoraan päähän. Mulla ei näy koko posse. 22 ja 6. Tätä oikein hakattu. Tää ottaa kyllä paljon damakea. Ei mulla näy mihin näistä. Murruudu sotaa. Osuuks teille? Puskas nimissä. Joo, mulla näkyy damakea. Mulla se meni tänne alas. Mulla se on paikallaan. Ampukaa se. Mä en näkyy koko potte. Siinä se on. Mä ammun teitä koko ajan, mä ammun kavereita. Oi, se on mun vieressä. Varo. Ai herranjestas.
Mulla tuli vasta nyt se healthy baari näkyviin. Ei mulla ei. Oi, te saatte se. Mun loppuun muuten. Ei, mun Orrovi muuten meni rikki. Tai toi Bobi. Tässä vetää sitä turpaa. Oi. Lyökää sitä. Mulla meni toi Bobi rikki. Mä lyön sitä. Oi. Noniin. Noniin. Ehkä me ei tarvi enää uudestaan. Vedetään vielä vikaa, Mä en näe mitään, että missä se menee. Joo, siis mulla on toi sama ongelma. Ei mut ku, en mä sitä meinaa. Mä näen itse kyllä mun näytön hyvin, mutta mä en näe sitä koko helvetin bossia. Se lähtee ihan johonkin omille teille. Se on vähän omissa oloissa. Okei, nyt mulla on täällä spawni, eli mitä meidän pitää tehdä? Eli meidän pitää antaa toi pää tähän näin. Mä droppaan yhden näistä. Joo, eetä painamalla vaan, että attack. Mikä tässä mulla lyö? Scopeilla niitä on. Joo. Mulla on, mutta joku taisi laittaa sen, tai sitten mä laitan sen. Oi, nyt se tekee sen. Oi, ei, nyt me saadaan kaikki voimaa. Nonni. Se aktivoituu siis nytte. Yes, me kaikki saatiin se, hyvä. Se on nyt 5 minuuttia meille, että me menetetään nyt näin. Se pitää 60%. Nyt tähän tulee jotain mörköjä. Pystyks kukaan muu hakkaa tätä Great Marfia, mikä tuossa on? Ei. Mä se kuoli. Nyt menee jotain ihan pieleen tässä pelissä kyllä. Mä tein meille ampia. Mikä tää on? Beehivein tuohon. Oh, hyvä. Nice. Ei, miten pystyy hakkaamaan tuota isompaa puuta, tuota kovempaa puuta? Tarvitsee bronssia. Niin. Siihen menee vielä aika paljon aikaa saada sitä. Tää menee Black Forestiin vaan. Sieltä menee ottamaan. Seuraavaksi. Meitä menee Black Forestiin ottamaan bronssia. Tarvii tuosta. Niin ja sit meidän pitää kans käydä tuolla, et me saadaan noit... Niit punaisia, mitä niitten nimi oli? Ne punaiset pokkoreet. Niin. Mut siellä löytyy saman tien, tosta, jonnekin tossa löytyy sellainen paikka. Black niin, täällä on ainakin itselleen. Jokin tossa alueella oli semmonen. Niin. Ei kellään sattuis ole noita luita. Pari. No, mä heitin luut sinne chestiin, siellä on ihan sikana niitä. Mikä tää on upgrade ja hoelle? Pystyt päivittämään sun... Pystyt päivittää sitä paremmaks. Okei. Okay. Kestää pitempään, tekee enemmän damagea ja... No työkaluissa se on just niinku, että kestää pitempään. Onks teillä muuten hei Nyt on level 3. Better scrappi edelleenkään. Ai kiitos. Eiku... Mä pistin johonkin chestiin sinne ainakin. Mulla on tällä hetkellä ne kaikki täällä. Mä upgradean, mut mä voin heittää sulle. Mä halusin vaan upgradeata mun bovia, se on mun... Kun se menee hajalle mulle jostain 20. Tossa scope. Tää on tossa lattialla. Missä? Tossa? Oi kiitos. Mut hei, mennäänkö nyt sinne Dubun luokse kattomaan se dungeoni sieltä? Yes. Ai, siellä on joku dungeoni? No, joo, siellä on dungeoni. Mä roppaan eka mun kivet, heille. Kaikki tommoset turhat voitais muuten stackkaa tonne chestiin. Joo, kannattaa heittää kaikki turhat, ne kaikki nuo metallit painaa tosi paljon, niin tarvitsee joo, niin paljon tilaa. Siis entäs toi hei punainen smaragdi, mulla on rubi. Heitä sekin chestiin, sekin on arvotavara, joo, minkä voi vaihtaa tolle reiteille. Mä heitän nyt räkää pois. Tässä on lisää. Siinä sun rekes. Mä sanon sitä rääks, vaikka se on jotain resiiniä. Noniin, ja nyt lähtee meidän suuri seikkailu. Me lähdetään nyt tonne dungeoniin. Me ei olla kertakaan käyty siellä, mut nyt mennään silleen äijä borugalla. With the boys! Lähetään tonne näin Tubun luo. Tubu löys tuolta ton dungeoniin. Ootte sitä mennyt sinne ihan sisälle asti vai? Ei vielä. Ei vielä. No niin, me lähdetään nyt sinne. Meillä on nyt tarpeeksi ruokaa. Nyt on vaan märkä, mikä on tosi huono tässä näin, mutta... Jos me saadaan kohta näin, se meidän special ability päälle, se olisi hyvä. Ei, tuka tänne näin, tuka mun luoksi, mä laittaa sen päälle. Laita päälle. Onks tossa kaikki? Ei oo vielä kaikki. Ei oo kaikki. Odotetaan noit muitakin tulee, tuo Jörgen ja Niklas tulee, niin laitetaan sen. No niin, laitan sen nyt päälle. Let's go, no niin. Mun pitää tossa... Let's go! Nyt me voidaan juosta. Joo, uskari. Ai että miten kiva oikeesti voi juosta niin pitkälle, ei tarvi kukaan pysähtyä. With the boys! Ei, Timo, tuu säkin tonne noin dungeonille. Kaikki on korjattu. On vaikeet osuu näihin, kun tää lagaa niin paljon. Jörgeni, ollaan me täällä. Tää ei oo yhtään kiva, kun me ei mitään. Mä vaan näen, kun ne varppailee, että mä otan lähistöön jostain ihan muualta. Mä yritän vetää noin turpaa. Mä ammun sitä, mut sille ei käy mitään. Siellä on sama. Turpaa! Ui, kokselttinen! Ammusin himmin scopea akkaan. Lyökästä! Hoi! Mäkin vaan ammun jonnekin, mä toivon. Yksi vaan liittas ilman haukkaan. Ei, meikä veti sen kunnolla.
Vitsi, tuolta tuli kyllä paljon juttuja. Siis jengi vaan kattoo täältä. Nyt on tota noin dungeonin aika, joten ottakaa soihtunen mukko, joten nyt vedetään jengi tuo. Hyvä, kun mut vaan työnnettiin. Hurjaa chamber. Ei kysytä nyt tästä vaiheesta enää. Täällä on näitä keltaisia sieniä, joita voisit napustaa. Mä tarvisin muuten hei sieniä vetää. Mitä on sieltä? Mulla on hirveä tarve. Luukasoja, joista ne syntyy, niin ne pitää olla. Joo, ne pitää tuhoa. Elder Bossiin tuli toi. Joo, se on se kakkosboss, joka pitää kannattaa tulla. Joo, tuhoat sä se, hyvä. Ai vitsi, toi oli turpaa! Nyt mä oikeesti tarvii helppoa. Tats. Noni. Jotain hidastaa. Noin! Hyvä, kun se, tiiätsä, niinku kaatuu melkein. Mitä noi on noi Amber Pearl? Nekin on niitä arvotavaraa. Joo, niistä kaikista saa eri verran rahaa. Ja onks kellään jotain niinku syötävää, jotain vaikka... Mitä on portaat alakertaa? Juu, se on... Jossakin on portaat alakerta, jossakin portaat yläkerta. Joo, meitä on kulkaa. Sä tota noit sieniä mitä kyllä. Hyy, jäi! Ui, siellä on joku hullu tyyppi. Nyt vekee. Ja kaks. Ootsä valmiina nyt vetää sitä turpa. Oi, Okei. Aika lyödä se myrkyttää. Joo, tuo... Jaa, sillä on... Jos se on vielä yks tähtinen. Jos mä ammun noihin, niin... Okei, vetäkää sitä turpaa. Mä ammun sitä jousella. Ammuks mä koko ajan teihin vai meneekö sä teidän läpi noin luodit? Oi. Mä voin porata. Ammukaan. Jotenkin näyttää siltä, että nuo luodit ei mene noihin. Oh my god, vitsi mikä laki, tuliks teilläkin? Vähän, se auto save tekees. Osuinko siihen ees? Oi, mä tapoin yhden. Minkä nyt pois tieltä, hetki. Noni, mä ammun nyt. Ui, elekkäri, oi. Mutta kaikki sama aika. Ui, kytsy toi tulee äkäseen. Kaveri on niinku 3-metrinen. Okei, toi niinku takaspäin kieriminen oli hyvä. Ei, nyt loppu kuntoon. Okei, äijät, tää loppuampi ongelmi. Täällä on 2-tähtäinen tommonen samanlainen. Oikeesti. Ai, älä, ootko yksi vielä? Ei, nyt sieltä tulee toinen, joo, se on se. Okei, kaveri, pitäisikö meidän tuhoa aika se haivi? Mä tuhosin se spawneri, joo. Me pitäis noin varovasti kattoo. Mä osun kokeen kaveri, eli mun luodit ei lennä noihin, jos mä ammun. Täs pystyy joka ikisen ättäkin niinku... Tohteis. Meikä pois tieltä, nyt hyökkää ihan hullu. Pois. Siellä on nyt tuerte yksi. Tuerte on yksi, ampukaa sitä. Ampukaa kaikki. Ottakaa noin joku mua. No niin, nyt vedän hammerin. Oletaan hammeri vetää. Nyt tulee turpa. Oi! Auttakaa. Oi, se tulee munkin. Mitä se tuli munkin? Oi, nyt tulee turpa. Auttakaa! Törkele! Pois. Apua! Älkää nyt avatko sitä! Älä avatko! Miks mä avasin sen, tyhmä minä? Ampukaa siitä, vetäkää sitä turpaa. Vetääks se päästä enemmän? Se tulee, ammu. Siis onks nää vaikeempia, mitä enemmän pelaajia sulla on palvelimella? Joo. Vähän tuntuu. Mustakin vähän tuntuu, koska ei tää nyt voi olla näin vaikee. Tää ei ota mitään damagea. Joo, jaiks. Ui. Mä oon ottanut damagea. Miks mä otan kertaakaan damagea? Mie kuolin myrkkyä. Kuoli, ei! Mä oon jumissa. Mä en voi lyö. Sä oot jumissa. Lyökää sitä. Lyökää vielä yks. Ei, mä kuolis. Yks kuoli. Jörgen kuoli. Mieltä tohtaa. Kuoliko se jo? Tää on meitä kuoli. Tulkaa äkkiä tänne. Hei, pystyykö joku heittää edes jonkun ruoan? Jonkun eri ruoan, vaikka jonkun jalan vaikka. Joo, vitsi, tää ei kyllä kuole legit mistään. Nyt se tulee tänne juokseen. Älä siihen jää. Ei jumi, älä jää jumi. Se on kiva, miten tämmönen perusmopi on pahempi kuin joku bossi. Siis tää, joo, tää on tämä. Siis täällä on vielä niin ahasta kyllä. Ei pysty liikkua eikä mitään. Turpaa! Vetääks tää, miksi tää ei nokkaa tota? Miksi tää ei nokkaa nyt? Älkää jättäkää mua tänne sen huoneeseen! Mä yritän! Mä yritän lyödä 14! Mä pääsen pois, kun pääsit mun luokse! Pois! Kai mä laitan sen oven luukkiin kiinni sinne. Jääks se jumiin sinne? Ei pystyy sitä ampua tosta seinän läpi? Ei. Ei pysty hakata sen... Ketä on ne hammerit? Hakkaakaa sen oven läpi tästä. Mä yritän... Oi! Tää on häks! Kun se ketä hammeri meni ton läpi, niin joo, no niin. Miks me ei tehty aikaisemmin tätä? Ei, nyt se lähti liian kauas jo melkein. Ei, kyllä se ei tulee lähelle, se tykkää tästä. Kuti. Tuo mun hautapaikka muuta. Ei, voiko joku laittaa vaikka soihdun, me nähdään jotain. Siis, oh my god, toi vie niin paljon ne Ei, ovi meni rikki! Ovi meni rikki, nyt on paha tilanne. Mä ollaan tulos, ei. Ei ole kaukana enää. Ne kirveellä, vettäkää sitä turpaa! Osu.
No niin, 14, 16 puoli. Mikä pois täältä? Mikä kyykky kaikki? Nyt kyykky. Osu teihin taas. Silti. Perkele. Tui! Mä yritän ampua rapidillä. Ei se, ei ala mun rapidillä. Se, kun sä laat sen loppuun saakka sen. No niin, no nyt kuole! Yes, hyvä. Legit. Toi oli vaikein mobi, mitä me ollaan koskaan koettu yhdessä. Tää oli jotenkin niinku epänormaali mun mielestä. Täällä on vaan kumpun ruumista kesken käytävää. Pääseekö se tänne meidän luo nytte? Pääsee. Jotenkin mua ei yhtään yllättynyt, että Jörgeni olisi kuka täällä kans kuka. Jörgen ottaa aina sen ensimmäisen turpaanoto. Ei siinä mitään. Nyt ollaan hengissä. Mutta ei mennäks etsiä, että missä se metalli oli, mitä se koppari? Joo, missä se on tässä lähellä mun mielestä. No niin, mennään pois. Joku merkki. Oi, päivä. Niin mihin täällä on? Onks kukaan löytänyt jokea tästä Black Forestista vielä? Ei, toinen ole. Metalli on aina veren lähettyä ja toinen löytyy. Niin, Tina on metalli. Tina on 4 lisää. Mulla on 2 kupparia merkattuna karttaa. No, näissä. Hei, tuolta tulee shamaani. Ei, se on trolli! Oi, mä en halun nähdä sitä enää ikinä. No se ei tuu meidän luokse, ei se tuu meidän luokse nyt. Tuolla on ihan testiksi, että noi metsätyypit suuttuu. Skoppi, väärä suunta. Joo, kato, joo, hyvä kun sanoit. Se muuten tulee. Vau, toi trolli on kyllä se muuten tulee. Jäätävän kokoinen. Älkää nyt! Ampukaa se, ui nyt se lyö, ui sulla toi pamppu. Ja se mainaa teidän puolesta. Niin muuten kaatu puu. Hei, mun takana on muuten tommonen brute. Pistä jeesaa, brute. Mitä? Mut mun seläs. Ampukaa se trolli. Ui, mä menin ihan sikana hittiin tuolle. Mä en tajun miten yhtäkkiä, out of nowhere. Jos se pärryy sille, että se niinku stunnaantuu ja tanssii paikallaan, niin silloin se ottaa tosi paljon. Okei, hyvä. Hei, out of arrows. Mun kaikki monta sataa arrabi meni. Se ei lyönyt lähellekään mua. Musta tuntuu, että me tarvitaan kyllä niinku semmonen pieni levähdystauko, että me saadaan noita juttuja hiilattua ja grillattua ja korjattua aseet. Mulla on melkein rikki kaikki. Se ei lyönyt lähellekään mua ja mä kuolin. Hei, mä oon nyt ottanut Jörgenin paikan. Jörgen, tuu ottaa sun paikka. Älkää koskeko mun tavaroihin, ne on siitä tota. Joo. Siinä. Tuhotkaa, ampukaa sitten, kun mä nokkaan ta. Yritän. No nyt tulee nokkaus, no niin ampukaa. Ja viimeisen kerran aivot pihalle. Ja aivot pihalle. Ei siis, miten toi nokkaannu? Se on seuraa iso, niin se ei nokkaan. Joo. Silloin se voimaa kestää se nokkaantuminen. Oi, joo, mä otin kyllä pikkasen lämää. Nyt vedetään pampua. No niin, sit takas hakkaamaan. No ei, Skoppi, rupeepässä laulamaan sitä. Hi ho! Ai ho, ai ho, taas matka kotiin, eiku matka mainaman on. Tororon ton ton tororon ton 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 ton. Mä muuten tajusin ite ekan kerran, kun olin hakannut tän päällisen tästä, kun me huvikseni kaivoin alaspäin, niin sieltä löytyi ihan järkyttävästi vielä lisää. Ai ho, taas matka kotiin on. Kopperista sit saadaan mitä tehtyä? Bronssia Tinan kanssa. Nice. Ja Tina löytyy Black Forestista vedelle lähettäviltä. Joo, okay. Se on vähän niin, sama kuin Flintti, mutta se on vaan niinku Black Forestissa. Joo, niinku Minecraftissa, niinku sorasta hiekasta. Saaks siitä sit tehtyä armoreita ja kaikki? Joo, saa tehtyä paljon paremmat. Nonii, ai että, nyt tätä nyt lähetään, mainitaan tätä näin ihan sitten. Siellä on, se menee siihen suhteeseen, että 2 kuparia yhteen Tinaa. Jep. Siinä saa yhden tuon sitten. Pitäisikö meidän saada lisää noita muuten? Hetkonen, tuleeko sulle ne kaikki ne kivet? Mulla loppuu toi unta. Jai, pitäis käydä enemmän lenkeillä. No, tää äijä kyllä ei lenkillä käy. Muuten vaan tämmönen superpodari. PT Vatanen. Skippaa jalkapäivän. Joo. Tämä. Never skip. En oo skipannu. Onks täällä ihan sikana tota kiveä? Mä saan vaan ihan kiveä. Mä en saa koppari. Se tuo aina silloin tällöin kiveä ja silloin tällöin tota koppari. Se on vähän randomi. Jos Tina hakkaa, niin se tuo 2 hyvää niillä kerralla. Hakannu no niin, maata. Niin, mieti siellä. Sitä vaan hakannu. Hakannu pelkkää maata siellä. Mitä? Käynyt juoksemassa on muitte. On kaivannut se kuopaa, että kaikki valuu sinne, niin se saa kaikki. Mennään nyt tohon kotiin ja mennään rakentamaan. Tehdään nuotio tänne. Täällä on nuotio. No niin, nyt me ollaan tota näin. Tuhottu älyttömästi noita mörköi ja me ollaan päädytty tähän meidän väliaikaiseen asuntoon, mikä on täällä niinku rajalla. Mitä te oikein teette? Me ei päästä tosta ovesta. Ovi ei aukee, niin pitää tulla tältä. Ihan oikeesti se ovi on auki. Varareitti. Kouppi vaan käveli läpi siitä. No niin, älkää nyt koske, kun nyt kukaan ei koske. Mulla se on auki, niin kukaan ei koske siitä. Mut ei täällä ole työmerta, minä ottaa se Tinoa täältä. Kopperi, no niin kopperi. Tää kun on iso kopper kasa, niin mitä ihmettä. Oi, on kyllä pikkasen, tänne tulee niin mörkeä tässä. Niin, täällä on mörö tuli sit.
Hei susi! Hui susi! Okei, kerro mulle vähän sudesta, miten se toimii. Mulla on ihan sikana lakipiikkejä, tulee ihan huolella. Tästä turpaa! Vittu! Ei! Ei, ei, ei! Ei, mitä se vetää mua turpaa näin pahasti! Luokse! Auttakaa, se on ihan lovi, se on ihan lovi. Se on ihan lovi. Niin on mäki. Hei, auttakaa, please, auttakaa. Tulkaa perään, tulkaa mun luo! Se on mun sen takana, auttakaa! Ei, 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 Tuomas susi! Ei vi... Come on! Mä sanoin auttakaa, että juoksitte pakkoa! Tämä vaikka te puita siellä. Missä auttaminen on? No, ei nyt sieltä. Ei! Hei, Niklas! Täällä on trolli! Tää on toinen! Täällä ei oo semmoista patukkaa. Ei, minä on trolli, mä otan sen mukaan myös. Haluun mä kerään... No nyt tulee tapetaan hatoa. Ihan kun mulla lakais enemmän koko ajan tää video tai tää peli. Mennät vaan siihen ja panna teitä, niin... Okei, alo. Sua pitää vasemmalla. Täytyy kaksi tunkia, niin ihan vierekkäin. Mulla on ihan liikaa nyt tuota tavaraa. Haas, mä herään sitä pialtaa, niin hauska. Mitä sä sanokkaan? Niin joo, sä sanot, että sä et polta koskaan. Nyt mä oon vaan tässä näin. Mä niinku koko ajan keskittynyt, mut sit mä niinku hetkeksi menin ja... Noniin. Oo, onneks noita eläimiä on. Pitäis tehdä eläinformista, kun saadaan ja laitetaan tasaisesti. Joo. Tää on vähän liian sikoja vaan tarvii. Okei, ja nyt sitten tota noin... upgrade... Troll tunic. Onks tää paljon parempi, mitä mulla nyt on? Joo. Onks paljon parempi? Theater tunic. Antaa armoria 4 enemmän. Niin se antaa sulle 300 enemmän armoria, kun se... Leather armor antaa. Okei, no otetaan toi... Otetaan toi kupari, mutta ei mene ronssiin. Tässä meillä on joku vaate komero, missä meillä on niinku... No sitten kun saadaan tehtyä se yksi isompi talo, missä ollaan... Ei, mun huusit ei... Tarvitaan tehdä taloja vaan tänne lisää. Sitten varmaan lopetellaan, mä pääsen lottaa tasalta varmaan. Mut joo, musta tuntuu tää video taas olla tässä näin. Me ollaan kuvattu nyt varmaan joku 4-5 tuntia. Me ollaan jo aika väsyneet tästä näin. Mä joudun heti tähän väliin sitten striimata. Mä pidän pienen puolen tunnin tauon, syön tossa ja tälleen näin. Mut hei, jos te tykkäsit tästä näin, dropatkaa likeä tälle videolle, tilatkaa kanavaa. Ja jos te haluatte nähdä lisää matskua, niin meikä löytyy jokaisessa somekanavassa nimellä Scope. Käykää ottaa mun Instagram, Snappia, TikTokia, mitä näitä kaikkia muita on, niin ottakaa haltuun. Ja nähdään tota noin, hei, seuraavassa videossa. Se olisi tältä kertaa. Kiitos ja ciao, ciao. I don't know what you want. Let's have a